ota pikkusen siimaa sisään. Hyvä, nyt ei enempää. Nyt rupea kääntämään vavalla minnuun päin tänne. Juuri noin. Ihan rauhassa, rauhassa, älä liian tiukkaa. Rauhassa vaan. Älä liian jyrkkää. Ettei se pääse. Mene sinne. Joo. Ei. Pietä vaan. Se tulee sieltä. Nyt. Käännä nyt tänne päin. Rauhassa. Varovasti. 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 Älä kovasti. Älä kovasti. Rauhassa. Oi Herra Jeesus sentään. Tää on mieletön. Oi jumaliste! On muuten aika iso. Ei perkele. Oh helvetti! Vittu mikä pullo. Voi jumala. On melko pulteri niinku sanot. On. Ihan mieletön. Voi jumalista. Nyt tuli ennätykset uusiksi. Saatana mikä pullo. Voi perkele.